ystävät, siunataan tämä äsken kerätty uhrilahja. Rakas taivaallinen Isä ja rakas meidän elämä Jeesus Kristus, sinun kädestä me olemme saaneet ja sinun kädestä sinne saamme antaa. Sinun meidän varojen käyttö, että mahdollisimman moni tämän Euroopan liinojen messiaanisen allianssin seurakuntien kautta löytäisi Jeesus sinussa pelastajan, vapahtajan ja Isän kotiin viljään. Kiitos, rakas Jeesus. Aamen. Rakkaat ystävät, olemme saaneet kuulla hienoa ja hebrealaisia lauluja ja on siellä vähän ollut hienoja venäläisiä ja oliko siellä joku suomalainenkin. Ajatelkaa, että me saamme ylistää Herraa tuhansilla kielillä. Se on loppujen lopuksi aika monen rikkaus. Meillä suomalaisilla on ollut vähän semmoista vaivaa, että me ei olla oikeastaan, me ollaan aina kiinnostuneita, mitä muut ajattelet meistä ja hyvin usein unohdamme sen, että meidänkin kielemme on sellainen kieli, jolla voi ja on kuulu ylistää Herraa. Suomessakin hyvin paljon ollaan luovuttu tästä kristinuskon ytimestä ja sisällöstä. Maailma on täynnä sellaisia tapoja, jotka on ihan suoraan pakana uskonnoista. Esimerkiksi maailmanlopun ennustaminen. On aivan selvää, että Jeesus oli apokalyptisella opetuksella, eli tulee tällainen aika, jolloin asiat menevät huonoon suuntaan, mutta sitten Jumala puuttuu asioihin. Tämä oli myöskin Paavalin näkemys. Mutta siis muistutaan nyt, että siis Jumala puuttuu asioihin. Ei ole kysymys toivottomuudesta. Raamattu ei, Jeesuskin sanoi, että ei ole teidän tehtävä ennustella niitä aikoja ja sellaisia. Mutta se on se ihmisen perimmäinen synti, että hän haluaa tietää. Eikö niin? Siitä hyvää tiedon ja pahan tiedon puusta sitä mentiin syömään, koska haluttiin tietää jotakin, mikä olisi vastoin sitä, mitä Jumala meille kertoo. Näin se on varmaan ymmärrettävässä tämä vastustus Raamattuakin kohtaan. Raamattua ei saisi kohta enää edes lukea. Jeesus sanoo, kuinkas luet? Kysymys on aika vakava. Jos me itse omin päätelmiemme rupeamme kuluttamaan aikaamme, niin käy niin kuin Yhdysvalloissa on käynyt ja varmaan monessa muussakin maassa. On nimittäin todettu ihan, että näiden ihmisten, jotka jatkuvasti odottavat maailmanloppua, niin heidän psyykkeensä on todella vaarassa jatkuvasti. On valtava määrä lapsia, jotka elävät jatkuvassa pelossa. Ja kuitenkin Jeesus sanoo, rauha teille. Jos meillä on Jeesus uskomme kohteena, niin eikö meillä tulisi olla rauha? Mun oma veli sanoi aikanaan, kun me keskusteltiin, hän on hyvin semmoinen rauhallinen ja välttää kaikkia konflikteja. Ja tietysti te tiedätte, että jos tänä päivänä on uskossa ja uskovainen, niin suurin osa ajattelee, että on jotenkin vähän höyrähtänyt, ei oikein tasapainoinen. Ja kuitenkin mun veljeni kanssa, joka on oikein hieno kaveri, niin keskusteltu ja joskus puhuttiin kuolemasta ja hän sanoi, että ei me tavalliset ihmiset halua puhua kuolemasta, koska me pelätään. Sitten hän sanoi, että ainut niin kuin on hänellä, että hän kirkossa käy kolmessa, ja hän tiedä, mitä siellä kirkossa nyt opetetaan, pyhäkoulussa hän joskus oli, mutta en tiedä, mitä siellä nyt opetetaan. Mutta hän haluaa uskoa, että se, mitä kirkko opettaa pelastuksesta, on oikein. Rakkaat ystävät, se, että joku opettaa jostakin, ei vielä pelasta ketään, eikö näin? Silloin kaikki pelasta. Jeesuskin opetti kovasti, kaikki ei olisi tänne pelastua. Kysymys on se, että ihminen ottaa sydämen uskolla vastaan sen ilosanoman, minkä Jeesus tarjoaa.
Ja se on, rakkaat ystävät, jotakin aivan ainutlaatuista. Jos meillä on se varmuus, että Jeesus on huolehtimassa meistä sinne Isän tykeen, niin missä on se kuolema? Missä on se pelko? Kuolemassahan itse asiassa kuolee tämä maallinen ruumis, eikö niin, jossa oli tämä paha. Me käymme kamppailua, kun me olemme tulleet uskoon, niin sanotusti uudesti syntyneet, niin me taistelemme sieluvihollista ja syntiä vastaan. Mutta me kaikki tunnustamme, että se on kuitenkin se kamppailussa, me olemme vajavaisia. Me saamme Jeesukselta ja Pyhältä Hengeltä voimaa siihen kamppailuun, mutta se kamppailu päättyy voitollisesti vasta, kun pääsemme Isän tyköön. Eikö näin ole? Mutta ajatelkaa, miten lohdullista se on. Silloin elämässä on ihan toinen suunta ja tarkoitus. Ja silloin tulee keskeiseksi kertoa Jeesuksesta. Niin kuin Eugen Plinokin kertoo. Mä kerron teille, mun isä oli ihan sellainen huumorismies ja hänelle sitten tapahtui kaikenlaisia kommelluksiakin, mutta niistä nyt ei tällä kertaa. Mutta sellainen tilanne hänellekin tuli, että kun hän oli vakuutuksia, teki vakuutustarkastajan titteli siihen aikaan, niin hänelle hän soitti yhdelle miehelle ja hänellä oli siis, mun isällä oli juuri joku tämmöinen tavoite, että hänen piti saada sitä nyt se henkivakuutus saamaan aikaiseksi. Siihen aikaan tietyt tavoitteet ja hän edellytti tämän miehen, että se ottaisi henkivakuutuksen. Ja mies sanoi, että okei. Hän oli erään poliittisen suunnan, joka ei vakuutusasioita hyväksynyt, niin edustaja oikein siis jäi jyrkkä. Niin hän sanoi, että kuulkaa sinut tarkasti, että kyllä mä otan sen vakuutuksen, jos voitte sanoa tarkalleen, milloin minä kuolen. Mun isä mietti hetken aikaa, että nyt hän ei jää toiseksi. Ja hän sanoi, että kuulkaa, että otatteko vakuutuksen, jos voin sanoa tarkalleen, mitä ennen te kuolette. No tämä mies sanoi, että no, millään voi tarkalleen sanoa, mitä ennen minä kuolen. Kyllä mä sitten otan sen vakuutuksen. Mun isä sanoi, että ennen pitkään. Eli mies otti sen vakuutuksen. Mutta rakkaat ystävät, jos te ajattelette, niin Raamatussa on siellä raskaita asioita, mutta kyllä siellä on pääsääntöisesti ajatuksena ilo Herrassa, eikö näin? Ja iloon kuuluu se, että me voidaan joskus nauraa jopa itselleen. Mun isällä oli semmoinen tapa, että hän ei nauraa koskaan toisille. Hän aina halusi tehdä niin, että hän sanaleikkiä ja muita niin, ettei ketään toista ihmistä hän ei halunnut koskaan pilkata. Suurin osa vitseistä maailmassa on vähän semmoisia, että niissä pilkataan toisia ihmisiä. Mutta juutalainen kansa, joka on kärsinyt ja nähnyt monenlaisia vaiheita lävitse, se kansa, jos joku tietää, että huumorissa, te tiedätte, juutalaiset tykkää huumorista, on aina tykänneet, ja semmoisesta iloisesta musiikista, joka antaa toivoa. Ja semmoinen suurin osa, 90% nykyajan juutalaisvitseistä keskittyy yhteen asiaan. Mulla on tuolla myytävänä semmoinen hieno kirja, joka kertoo juutalaisista äidistä ja miten tärkeä on ollut perheessä. Niin näitä on eri variaatioita vitsejä vaikka kuinka paljon, mutta ne on suurin piirtein tällaisia, että Juutas nauraa näiden kuollaksensa. Että isä, poika kysyy isältä jotain hienoja filosofisia kysymyksiä ja sitten isä vastaa ja että se ja se filosofi on kehittänyt tämän ja tämä on näin. Niin sitten se poika kysyy, että no mistä se filosofia on saanut ne ajatukset? Niin isä sanoo, vaimo kertoo. Tämä tarkoittaa sitä, että kuulkaa ihan oikeasti. Maailman historiassa naiset ovat olleet aivan etuoikeutetussa asemassa, että heillä on ollut jalat maan päällä, kun he huolehtineet perheistä, lapsista ja sillä tavalla vieneet tätä elämää eteenpäin. Nyt me olemme ihan uudessa tilanteessa, koska te
ette te mitään uhreja ollut. Teillä oli kiire tehdä hommia. Ja nyt meillä on ihan kokonaan uusi villitys tämä, että kaikki on jonkun uhria. Ja kun on jonkun uhri, niin ei tarvitse tehdä mitään. Muille pitää palvella. Ajatelkaapas, ei Jeesus korostunut, että mä olen kauhean uhri, vaan hän sanoi, minä tulin palvelemaan. Eikö ihan vaatinut toisia palvelemaan? Sama oli Paavalilla. Kysymys onkin siitä, että jos me uhraudutaan ja uhriudutaan, me saatamme unohtaa sen, että tämä maanpäällinen yksi tärkeä tehtävä. Meillä on, me olemme kahden maan kansalaisia, eikö niin? Niin täällä meidän tehtävä on palvella toinen toistamme, eikö totta? Ja silloin kun me kannustamme toisiamme palvelemaan, niin meidän pitäisi tehdä se iloite Herrassa. Ja tämä on nyt se vakava kysymys, kun tämä koko kristinusko on siinä mielessä kriisissä, että sitä ohjataan maailmanlaajuisesti yhä enemmän, tiedätte New Age ja kaikki tämmöiset, mistä ne tulee Amerikasta. Amerikassa on paljon hyvää ja hienoja, ja siitäkin on kysymys. Mutta siellä on myöskin tiettyjä asioita, jotka ovat täysin pakanallisia. Oletteko te katsonut sitä Astra-TV:tä? No toivottavasti ette. Tulee 3-4 kanavalla. Ja kukaan arvasi, että tämä tapahtuu ennemmin tai myöhemmin. Eli ne kaupan parantaa, lukee korteista ja tekee kaikenlaista. Se oli sitten hyvä juttu, kun siellä tuli yksi mies sijaiseksi. Ja hän rupesi tympäisemään keksiä niitä juttuja niistä ihmistä, kun hän tiennyt oikeasti niistä yhtään mitään. Kortteja selasi siellä näin. Sitten hän sanoi päätteeksi, no eihän tämä nyt tässä jo ole. Pani kortit pois. Mutta rakkaat ystävät, siellä ruvettiin jo puhumaan kunnankantaisia ja sanottiin, Kristus valo, Kristus kirkkaus on kanssasi, rukoillaan yhdessä. Ja alkaa hyödyttää näin pakana maailmaa ja kristinuskossa tehdään tämmöinen synkreettinen yhdistelmä, niin kuin New Ageissäkin on. Ja ajatelkaa, miten haavoittuvaisia me ollaan, koska Amerikasta tosiaan tulee paljon hyvää, mutta sieltä tulee myöskin sellaista, joka ei ole hyvä omaksua. Ja nyt ihmiset ei oikeastaan tajua, että esimerkiksi nämä musiikki, jota Brian Houston oikeastaan pääasiassa nykyisin hallitsee, hän on amerikkalais-australialainen, niin se on itse asiassa sen äänetys on tuon pakan maailmasta. Että te voi kuvitella, että juutalaiset olisivat alun perin psalmia lauloessaan sellaisia äänteitä synnyttäneet. Siis ne perustuu hyvin tarkkaan aivopesuun. Ihminen aivopestään tietynlaiseen mentaliteettiin ja mielihyvään. Ja nyt jos te ajattelette, niin oliko niin, että Jeesus elää ihanaa koko ajan tässä ja Paavalikin. Paavali puhuu Jeesus kärsimyksestä, tuskista, Paavalilla on jotakin hyvin, joka satuttaa ja vaivaa. Ja kysymys on siitä, että meidän pitäisi oppia iloitsemaan vaikeuksien keskellä. Koska me tiedämme, että miten se laulu on vaikeuksien kautta voittoon, eikö niin? Eli elämään kuuluu se, että me kohdataan vaikeuksia, mutta siihen kuuluu, että me ei lannistuta. Paavali puhuu siitä, että ollaan kestäviä. Tämä on pitkä juoksu, teistä osa on juossut aika kauan. Ja vielä on vähän matkaa jäljellä, mutta se voittopalkinto, se on jo taattu, kun me olemme Jeesuksessa Kristuksessa. Eikö totta? Ja silloin me ei kannata keskittyä kaiken maailman sellaisiin asioihin, jotka vaan ahdistaa meitä, saa meidät epätoivoiseksi. Nykyisin on se tullut sellaiseksi, että evankelioida ei voi ketään. Turhasta Jeesuksesta on ketään, kenellekään puhua. Ja siis mä tiedän, kun mä oon missiologian tohtori, mä tiedän, minkälaisia nykytrendejä on. Yksi on sellainen trendi, että kun se on vaikeaa mennä evankelioimaan ihmisiä, niin ei evankelioidakaan, vaan tehdään kalluppi. Mitä mieltä sinä olet? Uskotko Jumalaan, uskotko Jeesukseen ja näin poispäin.
Se on hieno asia, että tämmöisiä kalluppejakin voidaan tehdä, mutta ystävät, eihän se korvaa sitä, että me kysymme, tunnetko sinä Jeesuksen? Eikö totta? Ei se voi olla niin, että me vaimetaan Jeesuksesta ja uskomme perusteista ikään kuin, että me ollaan kivoja ihmisiä, jotka ei häiritse ketään. Siinäkään kuulkaa vähän sillä tavalla, että niin kuin siinä kertomuksessa, että henkilö pääsi lopulta taivaaseen ja oletti, että siellä on kaikki vapaata ja siellä on iloitaan yhdessä Herrassa. Ja sitten hän ihmetteli, kun siellä oli yksi paikka, jossa oli iso ovi, paksu ovi ja se oli kiinni. Ja hän meni kysymään Pyhältä Pietarilta, että miten tämä voi olla mahdollista. Täällähän piti olla kaikki ystäviä ja vapaata tätä toivoa. Mikä tuo ovi oikein on? Niin Pietari sanoi, että nyt on ihan hiljaa. Siellä on nimittäin ihmisiä, tai niitä, jotka luulevat, että ovat ainoita, jotka ovat täällä. Tässä on nimittäin vakava paikka. Ne, jotka ovat oven takana, ne ei olekaan täällä. Eikö niin? Loppujen lopuksi voidaan kai sanoa, että ne parhaat ihmiset, ne hyvät ihmiset, ei ole siellä taivaassa, vaan ne, jotka on niitä muiden mielestä surkeita, syntisiä ja oman heikkoutensa tunnustavia, koska heidän näkevyytensä on Herra, Jeesus Kristus, eikö niin? Ja sen takia, rakkaat ystävät, meillä on Jeesuksessa, Kristuksessa todellinen vapaus. Jeesus Kristus on ainut loppu sille antisemitismillekin. Te kuulitte, nyt korona on käännetty myös Amerikassa juutalaisten viaksi. Ajatkaa muuten hulmaa tämä on. Juutalaisten viaksi yritetään työntää kaikki maailman asiat, eikö niin? Ja kuitenkin kysymys on siitä, että me ei uskalleta kohdata omia heikkouksiamme ja me työnnämme ne aina jollekin toiselle ryhmälle. Tämä ihmisten leimaaminen, pilkkaaminen ja syrjiminen, tämä nettikeskustelut ja nämä someannokset kasvattanut entistä käsittämättömiin mittasuhteisiin. Mutta muistakaa, maailma on kyllä täynnä salaliittoja, ainakin Yhdysvalloissa niitä on paljon. Mutta ne on salaliittoja, joista te ette tiedä. Ne salaliitot, mistä te kuulette, ne on yleensä niiden salaliittolaisten keksimiä. Mutta se, mikä ei ole keksittyä, on, että Jeesus on ainut tie pelastukseen ja Isän tykö, eikö niin? Ja sen kun me tiedämme tärkeimmän asian. Ja sen kautta me voimme suunnata elämämme eteenpäin. Ja rakkaat ystävät vielä päätteeksi rukoilemme ja sitten siunaamme, nousemme siunaamaan Israelia. Rakas taivaallinen Isä ja rakas meidän Herramme Jeesus Kristus, auta meitä kätkemään sinun totuutesi sydämiimme. Auta meitä luottamaan sinun pyhän sanasi. Auta meitä kasvamaan tuon Raamatun tuntemuksessa. Auta meitä löytämään sitä rohkeutta todistaa sinusta, mikä pursuaa sieltä oikein Raamatun lehdiltä, kenen tunnustatte ihmisten edessä, niin minäkin tunnustan Jumalan edessä, sanot sinä, Jeesus. Auta meitä olemaan rohkealla mielellä, kun tämä maailma tuntuu tulevan yhä hullummaksi, kun kaikkia perusarvoja, jopa Raamatun lukemista, yrittää rajoittaa ja ainakin tulkintaa kieltää sen mukaiseksi, mitä se Raamattu sanoo, kuinka se luet. Kiitos siitä, että meillä on tällaisia uskoveljiä sisaria, jotka haluavat Jeesus tuolle erikseen otetulle Jumalan omaisuuskansalle, juutalaiselle kansalle, julistaa toivon sanomaa iankaikkista Jumalan lupauksen täyttymistä Jeesuksessa Kristuksessa. Auta, että me emme ylpeilisi niinä oksastettuna oksina juutalaisten edessä ja kuvittelisimme, että me olemme jotenkin parempia kuin he. Me tarvitsemme kaikki toinen toisiamme
mutta meidän pitää kunnioittaa sinua ja sinun pyhää sanasi, rakas Jeesus ja rakas Isä. Kiitos siitä, että sinä olet meidän kanssamme tänäkin hetkellä, rakas vapahtajamme. Amen. Ja noustaan sitten laulamaan tämän Herran siunaus. Mä en ole yleensä puuttunut ennen kuin mennään, niin vaan ihan, että ymmärrätte, niin tämä ei ole mitään siunatkoon sinua ja varjokoon sinua alkuperäisessä tekstissä, vaan siinä pyydetään, että Jumala siunaa, se ihminen voisi siunata Israelin kansaa, vaan siellähän sanotaan, muistatteko, siellä sanotaan, että sitten Herra Jumala siunasi. Mutta koska se nyt hämmentäisi, me muutettaisiin näitä tekstiä, niin käytetään nyt tätä tekstiä. Ja sitten ensin sanotaan suomeksi ja sitten Eugen Gliinon tulee laulamaan meille sen hebreaksi ja voimme laulaa siinä mukana. Ja ensin siunataan suomeksi Israelin kanssa. Herra, siunatkoon sinua Israel ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja sitten hebreaksi. Hivarech Adonai veishmereha ja Herra Adonai panavaleha vihuneka. Иса Адонай панавелейха, ваясем леха, шалом. Вашем Ишуа Машихейну, амэн. Амэн. Ja istutaan hetkeksi, ja oliko sinulla oli vielä Liina? Евгения, хочет еще включить.